Minulla oli joka puolella kipua nyt. Sieltä kun nousin, niin ei selkään koskenut, ei mihinkään. Mulla nousi kädet ylös ja mä rupesin kiittämään Jumalaa siitä, että nyt se tuli, minä sain sen. Sen jälkeen ei ole unilääkkeitä tarvittu yhtään. Laita kätesi niiden paikkojen päälle, johon tarvitaan nyt taivaallista lääkettä. Jumalallista kosketusta. Ei se ole kipeä. Mä saan liikutettua mun sormia, kun se oli kun puukolla olisi vetänyt. Mä huomasin, että se on parantunut. Rakkaat ystävät, tervetuloa Parantava rukous-ohjelma. Näitte juuri tuossa alussa jo, mitä tämä ohjelma tärkeimmillään sisältää. Sitä rukousta, että saamme taivaallista lääkettä ja jumalallista kosketusta, riippumatta siitä, mihin sinä sitä tänään kipeimmin tarvitset. Tänään otan täältä Raamatusta Jeesuksen omat sanat, jolle on paljon annettu, siltä paljon vaaditaan. Ja jolle on paljon uskottu, se pannaan paljosta vastaamaan. En ajattele niin, että Jeesus jollakin tavalla pistää meitä tiukalle, vaan Jeesus tarkoittaa tätä sydämen muuttumista, mitä meille tapahtuu. Se tapahtuu silloin, kun tulee sairautta ja ongelmia, sydän alkaa reagoida monella tavalla, tuntuu kipeyttä, tuntuu sitä ahdistusta, mitä nämä ongelmat tuovat mukana. Mutta se tarkoittaa myöskin sitä, että jolle on paljon annettu, siltä paljon vaaditaan. Ajattelen omalla kohdallani, että ilman sitä pitkää sairastamisen vaihetta ja ilman sitä parantumisen vaihetta en koskaan tietenkään istuisi tässä. Jeesus tällä tavalla kutsuu meidät, jotka olemme kokeneet tuon jumalallisen kosketuksen, saaneet tuon taivaallisen lääkkeen. Jeesus kutsuu meitä viemään tätä asiaa eteenpäin, rukoilemaan tänäänkin niiden puolesta, kaikkien niiden puolesta, jotka ikinä tarvitsevat tuota taivaallista lääkettä. Tässä on uskosta myöskin kysymys, jolle on paljon uskottu, se pannaan paljosta vastaamaan. Me olemme helposti virheellisiä ihmisiä, me teemme vääriä johtopäätöksiä, me sanomme monta kertaa asioita, joita jälkeenpäin kaduttaa, harmittaa, tulipa sanottua, tulipa tehtyä. Ja kun sairaus tulee, me lähdemme etsimään, onko meissä jotakin sellaista, joka käynnistää näitä kipeyksiä ja näitä hyvin hankalasti parannettavia sairauksia. Me etsimme niitä itsestämme. Ei löydy vastausta aina. Me emme tiedä, minkä takia sairaus tulee. Jumala sen tietää. Ja Jumala tietää, mikä on se taivaallinen lääke, mitä juuri me tarvitsemme. Täällä Raamatussa on mielenkiintoinen esimerkki siitä, että Jeesuksen omat sanat, täällä Jeesus puhuu, minä olin sairaana ja te kävitte minua katsomassa. Katsoin englanninkielistä raamattua. I was sick and you took care of me. Silloin kun minä olin sairaana, te otitte minut huolehdittavaksi, hoidettavaksi, autettavaksi, rukoiltavaksi. I was sick and you took care of me. Tänään olen kutsunut tänne ystäväni Belgiasta, Hugo van Lemputer ja Inger, hänen vaimonsa. Tervetuloa rakkaat ystävät. Welcome for this program. Hugo, what do you think about these words? Jesus says, I was sick and you took care of me. Jeesus sanoi, että minäkin olin sairaana, te otitte minut hoitoonne. What do you say, Hugo? Well, I had a deep experience on feeling him and he seeking me, and it was great for us. Minulla on pitkäaikainen kokemus siitä, miten Jeesus on minut parantanut ja miten suuremmoista se oli minulle. So I searched for him, but he was already there. Minä etsin häntä ja hän oli jo minun elämässäni. And it took me a while. Se kesti jonkun aikaa. But
I think it was hard to find him because he was more close than I was searching. Oli vaikea löytää häntä. Hän oli minua paljon lähempänä kuin sitä, mistä olin häntä etsimässä. And once I found him, I never let go, of course. Kun löysin Jeesuksen, en tietenkään ole koskaan antanut hänen mennä pois. Hugo, you had very serious and long time disease. Hugo on sairastanut hyvin vakavan, vaikean sairauden. What was the beginning of your disease? Well, I had pain in my mouth on a certain Suussani day. oli kipua. And after a while I went to the dentist. Menin silloin hammaslääkärille. And he did an investigation. Hän tutki sitä. And he said it was a kind of inflammation. Hän sanoi, että siellä on vain jokin tulehdus. And he gave me antibiotics. Hän antoi antibioottikuurin. And I tried them, but it didn't work. Yritin ja käytin sen läpi, mutta ei mitään parantumista. And then I got other antibiotics. Menin toisen kuurin hakemaan. And they didn't work as well. Eikä sekään auttanut. So after a while he got worried. Aloin olla huolissani. And he sent me to a specialist concerning mouth problems. Hän lähetti minut erikoislääkärille, joka oli erikoistunut juuri suun ongelmiin. And this man did a big investigation about my mouth. Suuni tutkittiin oikein perusteellisesti. And then he asked me to come back into his office. Hän pyysi tulemaan takaisin toimistoon. And it's strange, the moment he asked me to come back inside, I knew there is something wrong. Sinä hetkinä, kun hän pyysi takaisin, tiesin heti, että nyt on jotakin pahaa. And then he didn't say what was wrong, but he sent me to the hospital. Hän ei sanonut edes sitä, mikä on nyt mennyt väärin, mutta hän lähetti minut sairaalaan. He says, we don't know exactly what the problem is. Ei tiedetty, missä se ongelma oli. But we are going to investigate it. Mutta sitä alettiin tutkia. And I went to the hospital, had a lot of investigations. Sairaalassa tehtiin valtava määrä tutkimuksia. I think I went through all the machines they had. Menin kaikkien niiden koneiden läpi, mitä heillä ikinä oli. And every day the news was more and more severe. Joka päivä ne tiedot ja uutiset tulivat aina vain vakavammaksi. On a certain moment they said, if it's this cancer we think it is. He alkoivat jo epäillä, että se on luultavasti tällainen syöpä. No, in the beginning they never mentioned the word cancer. Aluksi eivät uskaltaneet mainita tuota sanaa syöpä. In Belgium there used to be a way of thinking, we don't tell the patient, otherwise they can't cope with it. Belgiassa on tämä tapa, että he suoraan ei potilaalle kerrota, koska sitä on niin vaikea käsitellä ja ottaa vastaan sitä tietoa. And in the beginning they sent me from the general practitioner to the hospital and back and forth. He lähettivät erikoislääkärille takaisin sairaalaan. But no one said something. Kukaan ei kuitenkaan sanonut sitä And I syytä. should know because I had a child who was 7 months old in those days. Halusin tietää syyn, koska minulla oli pieni lapsi, vain 7 kuukauden ikäinen poika. And one day they gave us letters with us to go to the general practitioner. Eräänä päivänä he käskivät minut taas sinne. And we opened them. And they opened. We opened the letters. Me avasimme sen kirjeen, mikä oli lähetetty sieltä. An English nurse, so she could read the language of the doctors. Ja Inger vaimo pystyi lukemaan sitä lääkäreiden tekemää raporttia ja sitä kieltä, mitä siinä luki. Then we found out it is cancer. Silloin saimme tietää, että tämä on syöpä. But I was the first who mentioned it to the doctor. Minä olin ensimmäinen, joka mainitsi sen ääneen. And then the investigation went on and then they said, you've got 70% to survive 5 years. Kun näitä tutkimuksia tehtiin, he mainitsivat, että 70% mahdollisuus on selvitä hengissä tästä tilanteesta. But they went on with investigating. Kuitenkin tutkimuksia jatkettiin. And they sent me from oncology to hematology, blood diseases. He lähettivät sitten Hugon tällaiseen verisairauksien erikoislääkärin luokse. And then they really said what was going on. Ja sitten he suoraan sanoivat, mitä on nyt tapahtumassa. They said we can't heal you anymore. He sanoivat suoraan, että me emme voikaan enää parantaa sinua. And then I said,
Doctor, I hope I have another year. Pyysin lääkäriltä, että voisinko edes 1 vuoden saada elää. And he said, I can't promise you. Lääkäri sanoi, ei hän voi sitä luvata. I said, I have another 16 months, I hope. Hän pyysi, että voisiko lääkäri luvata edes 6 kuukautta. He said, I can't promise it. Lääkäri sanoi, ei hän sitäkään voi luvata. And I said, I hope I have another 2 months to live. No vielä kysyin lääkäriltä, entä 2 kuukautta elinaikaa? And it went silent. Hän oli aivan hiljaa. And it was a shock. Se oli kauhea shokki. What about Inger? You had a son 6 months old. Mm-hmm. How Yes. was that information for you? Miltä se tuntui, kun oli 6 kuukautta vanha lapsi ja tulee tämä tieto? Because Hugo was only 27 years old, we never thought about such a severe disease. So it came really, as Hugo told, as a shock. And Hugo oli vain first, 27-vuotias ja se oli hirvittävä shokki tietenkin. And first we wept together and we panicked. Olimme aivan paniikissa, itkimme yhdessä. Yeah. And because we were a long time walking with God. Olimme olleet kauan uskossa Jumalaan, uskoimme Jumalaan. But we only knew God as our Savior, you know. Tunsimme Jumalan vain meidän pelastajanamme. For eternal life, but not so much about healing. Tiesimme, että hän antaa ikuisen elämän, mutta emme voineet tietää, antaako hän parantumisen. So in the beginning it was a searching time. Aluksi se oli todellakin sellaista kyselyä, etsimisen aikaa. Ystävät rakkaat, minulla on tässä kädessäni tästä Hugon lääkäreiden tekemää selvitystä. Tässä on monta lääkäri, professori Shepard, sitten on lääkäreitä 4 kappaletta. Tämä on selvitys ja kuvaus, on tehty pääkallon kuvaus, CT-kuvaukset ja tämän selvityksen mukaan Hugon otsasta ja takaraivosta, luustosta löytyy nämä 2 selvästi näkyvää mustaa aluetta, missä syöpä on silmin nähtävissä. Nämä ovat 2, 4, 5 kappaletta lääkäreitä ovat tämän paperin siitä kirjoittaneet. Sitten on seuraava, tämä on tohtori Colleen, joka on antanut seuraavan lausunnon ja Hugolle ehdotetaan sädehoitoa ja tässä lukee, että tämä on parantumaton tämä sairaus. Tähän on jo kirjoitettu, että ei ole hoitokeinoa, mutta yritetään nyt sädehoitoa. Tässä kuvassa näkee, että Hugolla on hiukset on jo osittain lähteneet hoitojen ja sairauden takia, koska syöpä oli jo niin pitkällä. Sen näkyy päätä päin. Hugon olemus on sairas ja kipeä. Hän on nuori mies, vain 27-vuotias. Ja sitten täällä on käsittämätön lääkärin lausunto, missä lääkäri on kirjoittanut 3 isoa huutomerkkiä, 1 ison kysymysmerkin, koska hän ei ymmärrä, että enää ei löydy mitään normaalista poikkeavaa. Nuo mustat pisteet ovat hävinneet ja veriarvot ovat kunnossa. Tämä on siis non-Hodgkinin syöpä ja nyt kysytään Hugolta, mitä tapahtui, että nämä arvot alkavat näin hurjalla tavalla parantua. Hugo, what happened that you can receive such a paper? There is not any more cancer. What did you do after you heard those news? Incurable, parantumaton. Well, I panicked. Olin vaan paniikissa. And I panicked a longer while than Inger did. Olin paljon enemmän paniikissa kuin vaimoni Inger. Because they suggested I would follow a treatment.
He ehdottivat juuri niin kuin tässä paperissa on, että näitä hoitoja nyt yritetään. It would be a chemotherapy. Ja siinä oli kaikki nämä sädehoidot ja They couldn't heal me, but could try to stop the growth of the disease. ne yrittivät näin lopettaa syövän leviämistä. They said the cancer is all over the body, He sanovat, että syöpää on joka puolella ruumista, and because it's in the lymph system. koska se on tässä lymfajärjestelmässä, se leviää joka puolelle ruumiiseen. And we were looking for someone in Belgium who was miraculously healed. Lähdimme by etsimään, onko Jumala ketään parantanut siellä Belgiassa tällaisesta sairaudesta. But there were not that much churches as you see in other countries. Yritimme muualtakin löytää, koska ei aluksi löytynyt ketään And samanlaista. we couldn't find anyone who was healed. Emme löytänyt yhtäkään, kuka on parantunut tästä tilanteesta. And it was, I mean, I still was panicking. Olin vaan paniikissa, se oli kauheaa. And I had to go to the treatment when they started the treatment. Menin sinne ensimmäiseen yritykseen, kun hoitoa yritettiin aloittaa. And after this first treatment, I lost all my hair right away. Heti lähti hiukset pois päältä tämän yhdenkin hoitokerran jälkeen. And it looked terrible. Näytin hirveältä. I mean, I gave my life to Jesus in the time in the 70s as a hippie type. Olin antanut elämäni Jeesukselle 17-vuotiaana silloin, kun oli tällainen hippiaika. I had very long hair. Oli silloin pitkä tukka huukolla. And in the morning I got up and my hair remained in bed. Aamulla heräsin ja kaikki hiukset jäivät sinne tyynyn päälle. And in those days, Inger said, I want to go with you outside in the garden and take a picture of you. Vaimoni Inger sanoi, että mennään ulos ja otetaan valokuva sinusta. I said, I don't want such a picture of my grave. En halua tuollaista kuvaa, se on kuin hautajaiskuva. She said, it's not for on your grave. Se ei ole sinun hautaamistasi varten, Inger sanoi. She said, when you're healed, people won't believe you look this way. Kun sinä olet parantunut, ihmiset haluavat nähdä, että tällaiselta todella näytit. So she was sure, after a short time, she was sure I would be healed. Hän oli aivan varma, että nyt minä vielä paranen. It's good she took the picture. Se oli hyvä, että otti tuon kuvan. Since then it went already a few times around the world. Se on nyt kulkenut muutaman kerran ympäri maailmaa. But still I was panicking. Silti olin hyvin huolissani. You prayed to God Sinä rukoilet Jumalaa. and it doesn't seem he answers. Ja näyttää siltä, hän ei vastaa mitään. And in those days, friends of us said, you have to go to Holland Silloin jotkut ystävät sanoivat, että menkääpä Hollantiin. because there is a woman, she's healed from cancer. Siellä on yksi nainen, joka on parantunut tällaista syövästä. In a meeting from Katrin Kuhlman. Ja hän oli parantunut Katrin Kuhlmanin kokouksessa. And this woman was Marty Hayer. Tämä nainen oli Martti Hayer. And she prays for the sick. Ja hän nyt rukoili sitten eteenpäin juuri tätä sairaiden puolesta. So we went there. It was a huge meeting. Se oli valtava kokous, kun menimme sinne. Many people. Siellä oli niin paljon ihmisiä. I think between 600, 800 people. Noin 600-800 ihmistä. But I still was in this fear and panic. Mutta koko ajan päällä oli tuo hirvittävä paniikki ja pelko. And it was a meeting with words of knowledge. Siellä käytettiin tiedon sanoja. And there were a lot of words of knowledge. Siellä käytettiin hyvin paljon. Se perustui tällaisiin tiedon sanoihin. But it seems to be always for the guy next to me. Ja aina näytti siltä, että joku siinä vierellä, toisia kutsuttiin, heidät ikään kuin sanottiin parantuvaksi. And it looked for me almost as a Christian lottery. Se näytti aivan kuin se olisi tällainen hengellinen arpajainen. Now we learned to know Marty Hayer very well. Opimme tuntemaan Martti Hayerin erittäin hyvin. We know every word she had from the Lord was really exact. Hänen tiesimme käyttävän juuri hyvin tarkkoja tiedon sanoja, mitä hän Jumalalta sai. Except I was so in panic.
koska olin niin hirvittävän peloissani. I couldn't rejoice with the others who were healed. En voinut iloita niiden kanssa, jotka selvästi I parantuivat. was just waiting for my word. Odotin vain, että tulee minullekin ne tiedon I sanat. forgot it was already written in the Bible. Unohdin, että näinhän se on jo Raamattuun kirjoitettu. When Jesus said it's accomplished, it was accomplished. Kun Jeesus sanoi, että se on täytetty, se on täytetty. And I mean, looking too far ahead for God who might do something. Ikään kuin liian pitkälle odotin tai eteenpäin odotin sitä, että Jumala todella parantaisi hänet. I remember one day I prayed and I said, God, you have to heal me for my country. Eräänä päivänä sanoi Jumalalle, että sinun Jumala täytyy parantaa minut maatani varten. I never heard about someone who was healed by you. En ollut koskaan kuullut, Herra, en ollut kuullut, että sinä olet ketään toista parantanut täällä. And I don't mind to be the first one. Enkä välttämättä halua olla se ensimmäinen. But there are some times when you hope God answered your prayers. Mutta silloin kun todella haluat ja toivot, että Jumala vastaa rukoukseen. And there are some times you know He's answering your prayers. Ja samalla kun sinä tiedät, että hän todella vastaa rukoukseen. But there are some times you know He doesn't react to your prayers. Joskus taas tiedämme, että hän ei ehkä vastaa rukoukseen. So I knew this prayer was going to the ceiling and came back. Minusta tuntuu, että se oma rukous meni vain kattoon ja siitä takaisin. I was shocked. Olin kauhuissani. And then it took weeks, and every time I had other prayers. Kului viikkoja ja koko ajan jatkettiin tätä rukoilemista. And then I said, you have to heal me for my family because I'm the only Christian in my family. Ja sitten pyysin Jumalalta, että pitää parantaa perheen takia, koska olin ainut kristitty siinä perhekunnassa. And I got no reaction. Ei ollut mitään vaikutusta silläkään. I said, you have to heal me for the doctors so they can see you're a God who's doing miracles. Sanoin Jumalalle, että pitää lääkäreiden takia parantaa, koska lääkärit tarvitsevat nähdä ihmeitä, Jumalan tekemiä ihmeitä. And I got no reaction. Ei mitään vaikutusta. And one day I thought, no, I have the right prayer. Eräänä päivänä ajattelin, että nyt taitaa tulla oikea rukous. I said, God, you have to heal me for my wife and my little son. Ja sanoin Jumalalle, että Jumalan pitää parantaa, koska vaimoni ja lapseni takia. I might not be the best father. En ole ehkä paras isä, But I'm the original one. mutta olen poikani isä. And I might not be the best husband. En ole ehkä paras aviomies, But I'm also the original one in this mutta marriage. olen vaimoni aviomies. I thought this is the prayer he can't deny. Ajattelin, että tällaista rukousta Jumala ei voi kieltää. So I prayed Niinpä rukoilin. and I got no reaction whatsoever. Eikä tullut minkäänlaista vastareaktiota, ei mitään Jumalalta. And then I thought a lot, prayed a lot. Silloin päätin jatkaa vain rukousta. And then after a while I thought, no, I know what I have to ask him. Sitten ajattelin eräänä hetkenä, että taidanpa tietää mitä pyydän. He's promising healing in his word. Hän on luvannut parantumisen hänen sanassaan. And I read a lot of books concerning standing on the promise. Ja keräsin paljon niitä kirjoja, joissa oli valtava määrä lupauksia parantumisesta. So I thought, this is the right prayer. Ajattelin, että nyt löytyy oikea rukous. I tell to God, you have to heal me because you promised it in your word. Päätin ja kerroin Jumalalle, että koska se on täällä sanassasi, niin sinä lupaat parantaa. And I got happy because I knew this is the right prayer. Olin hyvin onnellinen, koska ajattelin, että nyt ainakin oikein rukoilen. And I didn't pray it right away, I just thought about it. En osannut heti rukoilla sitä, kaiken aikaa kuitenkin ajattelin näin. I even thought what the title would be from my book when I was healed. Jopa ajattelin, että kun olen parantunut, tiedän mitä laitan otsikoksi sille kirjalle, joka kertoo minun parantumisesta. I was so convinced this would work. Olin niin vakuuttunut. So one day I prayed this prayer. Eräänä päivänä näin rukoilin. And I took my Bible along. Otin raamatun käteeni. Because I thought when he forgot, I can show him. Ajattelin, että jos Jumala on nämä kohdat unohtanut, niin
koko ajan näytä niitä Jumalalle. I thought this is the biblical way to get healing. Ajattelin, että tämä on raamatullinen tapa saada se parantuminen. And then I prayed this prayer, Ja rukoilin sitä rukousta. and it would be the first one would go straight through the ceiling. Ja se oli se ensimmäinen kerta, kun tunsin, että se rukous meni yli tuon katon läpi. But it didn't. Mutta ei se toiminut. And it was the last prayer I could pray. Se oli viimeinen rukous, jonka ikinä pystyin rukoilemaan. If he wouldn't do it because he promised it, Jos hän on luvannut näin, niin ehkä se toimii. then I could forget all about. Sitten aloin unohdella koko asiaa. And I didn't know anymore what to do. En enää tiennyt, mitä tehdä. And then he spoke, Sitten hän puhui minulle. and he said, I heal you because I love you. Hän sanoi, että Jumala sanoi, minä parannan sinut, koska minä rakastan sinua. Now, I gave this testimony a few times, Olen muutaman kerran todistanut tästä. and people say, no, when God promised something, he will do it. Kun Jumala lupaa, niin eikö Jumala myös tee sitä? And I think that's right. Kyllä se oikein on. But in my case, I was pushing. Mutta minun tapaukseni koko ajan yritin niin kuin tyrkätä, painaa päälle. Just like a little kid who's promised an ice cream Aivan kuin silloin, kun luvataan jäätelöä. and running behind his mother or father and say, you have to give it now, it's the time. Lapsi pyytää, anna jo jäätelöä, ja vanhemmat sanoo, ei ole vielä sen aika. I don't know how it's in your country, but in Belgium, when a child really say, you have to do it now, parents tend to wait a little bit. Monta kertaa Belgiassa siellä vanhemmat sanoo, lapset on hätäisiä, vanhemmat sanoo, odota nyt. At the other hand, I was happy, Olin toisaalta onnellinen, but also frustrated mutta hyvin turhautunut, because God healed me. koska Jumalan parantumista odotin. He healed me completely from cancer. Halusin, että Jumala täydellisesti ottaa pois syövän. Even bone appeared in my skull, which was eaten away by cancer. Koska tuo luusto, mikä hänen Huukon suussa oli, ja se oli muuttunut todella syöpää, oli paljon jo suun alueella. It came back. Se tuli taas aina takaisin. But the frustration was, why me? Se turhautumisen tunne oli, että miksi minulle näin? Some people said also, why him? Joku saattaa sanoa, että miksi hänelle? But it was for me and for us also hard. Se oli meille yhdessä erittäin vaikeaa. Because we thought, when God wants to do something especially for me and not for someone else, Ja jos Jumala haluaa erityisesti minulle eikä jollekin toiselle, I might be involved with the wrong God. voi olla, että jollakin tavalla, väärällä tavalla ymmärsin Jumalan sen tiedon, sen ilmoituksen. So we started to look in the Bible Aloimme taas tutkia Raamattua. if God had some special friends Onko Jumalalla joitakin erityisiä ystäviä, which you want to give something special joille annetaan jotakin erityistä? and others not. Eipä löytynyt. And knowing myself, I know I couldn't be a better friend from God than someone else. En voi olla yhtään sen parempi ystävä Jumalan kanssa kuin joku toinenkaan. And within our knowledge of the Bible, we found out that God wants to heal everyone actually. Jumala Raamatun mukaan haluaa parantaa jokaisen. We see that not everyone is healed until today. Me näemme, että eivät kaikki ole parantuneet. But since I started to realize this truth, Mutta kun aloin ymmärtää näitä totuuksia, and since we started to work with Marty Hayer, ja heti kun aloimme työskennellä tämän Martti Hayerin kanssa, we've seen so many miracles aloimme nähdä valtavan määrän ihmeitä, because he's so good. koska Jumala on niin hyvä. And in the same way, he taught me also about dying. Ja samalla hän alkoi puhua minulle kuolemisesta. I wanted healing because I didn't want to die. Halusin parantua, koska en halunnut kuolla. And it's actually as if your father say you can come home, Jos Jumala sanoo, tule tänne kotiin jo, and the child says, no, I don't trust this. jos itse vastaa siihen, että ei. And then I read in the Bible where Jesus says to
Martha, the sister of Lazarus. Kun Jeesus puhuu Martalle, Lasaruksen sisarelle, He who believes in me will never die. se joka uskoo minun ei koskaan kuole. And I started to realize this. Aloin ymmärtää tästä jotakin. And then I said to Inger, when I go before you, Kun sanoin Ingerille, että kun minä menen ennen sinua taivaaseen. in Belgium they send notices when someone dies. Tämä sanotaan Belgiassa niin, että silloin kun joku kuolee, When someone dies, they send a special notice, a special letter around to friends. And, silloin tehdään määrättylainen joku muistokirjoitus. but I said, when I go before you, I want a letter of moving to another address. Haluan, että se kirjoitetaan ikään kuin eri osoitteeseen. It was so deliberating knowing I will never die. Se oli aivan jollakin tavalla vapauttavaa, ikään kuin en koskaan kuolisi. I go to the Father. Menen Jumalan luo, Isän luo. Some people say, why didn't you went to the Father when you could go? Miksi et halunnut mennä Jumalan luo silloin, kun olisit voinut mennä? Well, I think I almost went. Luulen niin, että melkein olin jo menossa Jumalan luokse. I think as Paul says, he could choose. Niin kuin Paavali sanoo, hänkin ikään kuin teki sen valinnan. I think I could choose. Luulen, että minä tein sen valinnan. And to be honest, going would be the best. Luulen, että tavallaan se Jumalan luo meneminen olisi ollut parasta. Because I could see a little bit into heaven in this period. Koska sinä hetkenä ja tuon sairauden aikana näkee aina jonkin verran taivasta. But I thought I want to be there. Että haluan tietenkin päästä sinne. And Father ensured me he would take care about Inger and about Sam. Ja Jumala lohdutti minua. Hän tulee huolehtimaan Ingeristä ja myöskin pojasta. But then I thought there will be another disappointment in the church. Mutta siinä on olemassa se yksi ja sama pettymys. About prayers without result. Rukoukset ilman tuloksia. It would bring my Heavenly Father in a bad name. Että se antaisi huonoa mainetta ikään kuin Jumalasta. And I couldn't stand the thought. Sitä en voinut kestää, sitä ajatusta. And as well, I would like to be with Inger and Sam and everyone. Tietenkin halusin olla vaimoni, poikani, kaikkien kanssa. But the major thing is, if I go to heaven, I'm with the Father. Jos menen taivaaseen, silloin olen isäni, taivaallisen isäni kanssa. When I stay, Jos jään, he will be with me. hän on kanssani. And we as Christians Ja uskovina ihmisinä are the only people who can change the situation in the earth today. ja näin vain uskovina ihmisinä me näemme tämän todellisuuden, tämän mahdollisuuden todella täällä maan päällä. So as you did, we also dedicated our life to this. And as you did it, As I did. yeah. Yes. Eli samalla tavalla, Hugo, niin kuin minäkin itse, niin me olemme antaneet elämämme Jumalan käteen ja me tiedämme, että Jumala tällä tavalla hoitaa meitä. May I ask Inger, how was the moment you heard as the doctors has written, there is not any more disease? How was that moment for you? Miten Inger sinä, kun lääkärit monella huutomerkillä laitavat, että he eivät enää löydä tätä sairautta. How was that moment? You saw this written down. It was a confirmation. Se oli todellinen vahvistus. Because at that time we had the assurance that God had touched. Sinä hetkinä tiesimme, että se oli Jumalan työ. Jumala oli koskettanut Hugoa. Yeah. You were all the time sure that Hugo will be healed. Tiesit koko ajan, että Hugo tulee parantumaan. Why? How? In the beginning, like I said, I panicked also. Alussa olin yhtä paniikissa kuin Hugo. But it's a pity to tell, but when there is a great need. Mutta oli suuri tarve. And the doctor says, we can't heal your husband. Silloin kun lääkärit sanoivat, että me emme voi parantaa aviomiestä. Then your hunger and thirst for God and your need for God is so much bigger. Ja silloin tietää, että Jumala on niin paljon suurempi. Alkaa se valtava Jumalan nälkä. And you search him by day and by night. Ja silloin
yötä päivää on etsimässä sitä apua Jumalalta. We had nothing else we could depend on anymore. Emme voineet luottaa enää yhtään mihinkään muuhun. And when you read more in the Word, Silloin luet enemmän Jumalan sanaa, and you pray more, rukoilet paljon enemmän, you receive more. saat paljon enemmän. Many times we say we don't hear. We don't hear God. Usein sanomme, että emme kuule Jumalan puhetta. But God says, come near to me and I will come near to you. Jumala sanoi, että tulkaa te minun tyköni, minä tulen teidän tykönne. Then we open the channel and God speaks through His word. Silloin avautui tuo kanava ja Jumalan sanat alkoivat tulla meille. Yeah. What about Inger, when Hugo was completely healed, did you praise, do you still praise God? Kiitättekö, ylistättekö edelleenkin siitä parantavasta työstä, minkä Jumala teki? Yes, even when he was ill, I couldn't express myself so very well. Vaikka Hugo oli parantunut, oli hirveän vaikea ilmaista itseään Jumalan edessä. And then I wrote several songs. Silloin kirjoitin monia lauluja. About a God who heals and about his... Siitä, miten Jumala parantaa ja mikä oli se kiitollisuus. Juuri näin. Rakkaat ystävät, olen kuullut näitä Ingerin lauluja ja ensi viikolla, kun olen matkakierroksella, Inger on siellä, hän laulaa meille niitä. Kerron myöhemmin tässä ohjelmassa, millä tavalla Suomea kierrämme ja liikumme. Hugo rukoilee sairaiden puolesta, Inger ylistää Jumala. Se on valtava kokemus, se on suurta, se on ihmeellistä. How long time, Hugo, you have been healed? Miten pitkään olet ollut terveen? I think last year we celebrate 22 years healed. Ajatelkaa, ystävät, viime vuonna oli 22 vuotta Hugo on ollut täydellisesti terveenä parantumattomasta syöpäsairaudesta ja todella Ingerille tulee uusia lauluja ja tällä tavalla me saadaan tämänkin ohjelman aikana, me saadaan ihmetellä Jumalan suuruutta ja Jumalan valtavaa työtä. Ystävät rakkaat, aina kun syöpä paranee, se on Jumalan tekemä ihme, eikö vain? Sitä taivaallista lääkettä alkaa tulla ja juuri nämä pelot, mitä tänään olemme kuulleet, mitä tässä perheessä on läpikäyty, ne käydään aina siellä sydämen tasolla, missä tulee tuo diagnoosi syöpä. Reijo Mustonen kertoo meille omasta parantumisestaan. Teija Markkula kertoo, miten häneltä kivut ovat parantuneet. Nämä todistukset, ne vahvistaa meidän uskoa ja heti näiden todistusten jälkeen teillä on mahdollisuus soittaa omia rukousaiheita, mutta ei vielä. Pienen hetken ja tauon kuluttua. Katsotaan Reijo Mustosen ja Teija Markkulan parantumisesimerkit ja todistukset.